No niin, terveys kaikille ja tervetuloa Valverin ja FIFA 13 tilaajahaasteen pariin. Meillä piti itse asiassa alun perin olla tänään ihan toinen Nikki haasteessa, mutta ilmeisesti hänellä on tullut jotain, koska ei ole ilmestynyt paikalle, joten nyt vaihdetaankin lennosta sitten Rippler Leolle pistetään haaste, kun hän tulee paikalle itse asiassa ihan sattumalta ja kysymään, että milloin, tai että hänelle saa laittaa viestiä aina kun pystyy pelaamaan, joten otetaan tästä Rippler Leo ja paikataan tää tilaajahaasteen ikään kuin FIBA tällä lailla. Näin saatiin Leo linjoille. Hyvä kun meikäläinen menee aina näihin haasteisiin tälle, ettei ole yhtään miettinyt millä ehkä haluaisi pelata. International, no sen jälkeen mulle kyllä sekin passaa. Sekin passaa. Mä en kyllä internationali äsken yhtään miettinyt, nyt täytyy keksiä nopea jotain. Ei mietitä koko iltaa tässä näin. Mitähän mä nyt ottaisin, Portugali, mikä, no otetaan Portugali, Hollanti, näin. Ei vit, De Jong, Nigel De Jong with Karate De Jongilla yritetään, mutta sehän menee ihan päin mäntyjä. Oli sen verran huono syötte, ettei De Jong siitä päässyt mihinkään oikeastaan. Sieltä tulee dribbler, oi kullakaan, mutta Steke torjuu, toi veto jää vähän niinku. Näyttää siltä, että tuleekohan se sieltä, mutta kyllä se sitten lopulta tulee eikä jäänyt. Nyt kolisee ihan just, paitsi että se tekee kestää. Oi oi. Ihan karmeeta puolustamista taas meikäläiseltä. Nyt Vapersi ei pääse syöttämään, nyt lens rauhoita. Ei onnistu ollenkaan nyt Robbenille ton pallon pelaaminen. Nyt. Voi, sieltä tulee! Pääsee Dribbler Leo kääntymään Ronaldolla, CR. Niin nimenomaan pitäisi sanoa Cristiano Ronaldo, nyt siellä oikein Ronaldo-fanit suuttu, kun mä sanon Ronaldo. Sanotaan CR. CR rokottaa sieltä, noin, käännytään haitingaan paperia ja palloa alanurkassa, noin. Lens! Ei pääse vetämään Van der Vaart, ampuu Lens! Ei, mihin Robben? Sinne tulee Rui Patricio ja torjuu. Huhhuh. Siitä Haitinga ei lähelläkään. Nyt ei taas Haitinga ihan kahvilla. Tässä tulee driplauksella, oi mikä veto jo lähellä on Nanilla. Huhhuh. Huono syöttö multa, nyt tulee Cristiano Ronaldolla ja jälleen CR rokottaa sieltä meikäläistä kauempaa, kyllä. Alanurkka taas. Siellä tulee. Ui, sieltä lähtee yritys Nanilta vielä, mutta ohi menee. 11-5. No, tos tietysti muutama semmonen vähän kevyempi pusku. Näin se käy, Dribbler Leo voittaa tämän ekan pelin. Portugali ja CR oli mulle nyt tällä kertaa liikaa. Pari semmoista paikkaa oli meikäläisellä, mutta ei oikeastaan sen enempää. Että kyllä Dribbler tästä voiton ihan ansaitsee. Malaga Lyon on nyt tää ottelupari meillä. Tää ihan tsekkaa, mikä Malaga on nykyään tilanne. Me ollaan vielä tässä kohtaa saa nauttia iskosta täällä näin. Camacho! Camacho laukoo, Lori torjuu. Ja taas. Toisen kerran on lähellä pistää jo omiin täällä. Nyt on puskupaikka, kun Willy Caballero hoitaa. Nopea sampuu, meikäläinen blokkaa, kulma kuitenkin. Ne ole. Good proof. Sieltä lähtee Reveillerin kutia, ei ole, kuulkaa kaukana. Sitten Lopezia, Caballero. Kyllä sieltä nyt sataa pommitusta. Meikäläisen huonosta sieltä taaksepäin lähtee tilanne ja ohi painuu Lacazettein yritys, voi. Kyllä on enemmän paikkoja ollut tässäkin pelissä. Dribblerillä ei siinä mitään. Siellä ja jälleen Caballero nappaa. Kyllä tokal puolella on nyt vaan tää Dribblerin paukutus yltynyt. Brion ampuu tolpan kautta sisään. Kyllä sieltä pääsee Dribbler Leo. Ei pysty estämään sitä syöttöä siihen puolustuksen etupuolelle ja Brion on tietysti hyvin liikkuvana pelaajana, pääsee siinä, Leo pääsee kääntymään ja Brion tykittää 70 minuutin kohdalla aikamaalin.
tähän otteluun. Saviola ampuu, Saviola saa nyt ihmeellä, mitä siinä edes tapahtuu. Yhtäkkiä vaan tajun, että herra jestas, pallohan tuli meikäläiselle Javier Saviolalle ja siellä paukkuu. En mä tiedä, tää varmaan kattoo oma video tossa jälkeenpäin, sitä ei näkynyt niin pitkälle, että mistä se tuli. Eikö siinä ollut rajaheitto ja sen jälkeen pallo tuli niinku siitä suoraan jotenkin mulle. Todella friikki tilanne. Kun se... Oi oi! Kulmaa Dribblerille ja Lyonille. Ja sieltä kun se tulee, Vilikapäijärä torjuu. Vielä tilanne jatkuu, sinipaidat on lähellä, sinipaidat on erittäin lähellä. Paine on kovaa ja veto lähtee, kyllä se lähtee, Michel Bastos. Eipä kauaa kerennyt tasoitus olla voimassa, huhhuh. Hän rupesi tapahtumaan. Ei pystynyt hirveän paineen löytön tasoituksen jälkeen heti. Heti Leo päälle ja en päässyt sieltä pois, en millään päässyt. Antunes. Camacho ei onnistu. Näin se käy. Lopussa alkoi tästä tokaspelistä tapahtuu lisää vielä. Ja nyt tapahtumien tuloksena Leo voittaa tämän ottelun 2-1. Ei muuta kuin Leolle kiitoksia peleistä ja nähdään me teidän muiden kanssa seuraavien videoiden parissa. Moi moi.